Olipa kerran, kauan sitten, täällä ihan lähellä linna, jossa asui kuningas Hoveinen. Kuninkaalla oli tytär, prinsessa, joka oli kaunis, mutta ylpeä. Ja kuningatar, hän oli vain ylpeä. Hänen kuninkaallinen korkeutensa oli leppoisa mies ja innokas kalastaja. Linnassa työskenteli myös eräs tietty köyhä poika. Eräänä kohtalokkaana päivänä prinsessa sytytti tuleen tärkeitä sopimuspapereita. Tuo onnettomasti rakastunut poika otti syyt niskoilleen ja teki entistä enemmän töitä rangaistukseksi. Prinsessan sydän suli pojan uhrautuvan ja rohkean teon vuoksi, ja he alkoivat tapailla salaa välittämättä vaarassa tulla nähdyksi. Palveluskunnan keskuudessa kulkeneet huhut nuoresta lemmestä kantautuivat kuitenkin kuningattaren korviin. Niinpä kuningatar ja kuningas yllättivät varomattoman parin linnan tornihuoneesta. Siihen päättyi nuori ja rohkea rakkaus. Prinsessan nyyhkeen voi kuulla vielä tänäkin päivänä kaikuvan tornihuoneen paksuista kiviseinistä.